Me jatkamme ohjelmassa eteenpäin. Mä olen Jussi Karhunen, työskentelen Finanssiala ry:ssä kehityspäällikkönä ja menemme paneeliosuuteen. Emilia Korkea-aho, tervetuloa. Emilia Korkea-aho on tosiaan Itä-Suomen yliopiston lainsäädäntötutkimuksen ja Eurooppa-oikeuden professori. Minna Holopainen, STT:n päätoimittaja. Kyllä vaan. Ja kyllä, erinomaisen hienoa. Pääsimme tänne kaikki kolme ilman pistäviä äänituntemuksia sydänalassa tai muuallakaan. Niin, oikeastaan ensimmäinen kysymyksen minä asetan Emilialle. Olet tutkinut lobbausta Suomessa jo useita vuosia. Ja tosiaan me olemme nyt saamassa, kuten tässä todettiin, pohjalaisen kateuden aikaansaamana tämä lobbarirekisterin ensimmäisenä Pohjoismaana käyttöön. Mutta millaisesta tilanteesta sinun käsityksen mukaan Suomessa tätä lobbarirekisteriä lähdettiin ajamaan? Joo, jos mäkin nyt vähän muistelen, mullakin on titulalla juhlavuosi. Mä oon tänä syksynä 10 vuotta tutkinut lobbausta. Ja mä muistan silloin, kun mä aloitin siis itse tämän lobbauksen tutkimuksen, niin mä tutkin lähinnä Euroopassa tapahtuvaa lobbausta Brysselissä. Osittain sen takia, että mulla oli vähän semmoinen käsitys, että Suomessa tätä lobbausta ei juurikaan ole. Että se vaikutti vähän semmoiselta, että aivan kuin se olisi niin kuin nukkunut talviunta. Että mä muistan ne ensimmäiset vuodet, että jos tuli niin kuin esimerkiksi toimittajilta yhteydenottoja lobbaukseen liittyen, niin ne aina keskittyi siihen Suomi-areenan kohtaan. Että mä ajattelin, että suomalainen lobbaus on yhtäkö se Porissa järjestettävä tapahtuma. Ja sitten mun aikaa ollaankin aika niin kuin hiljaiseloa. Tämä oli ehkä se lähtökohta. Et aika semmoista niin kuin, mun niin kuin näkemyksen mukaan se oli vähän semmoista ehkä pienimuotoista. Ja siitä ei hirveästi esimerkiksi julkisuudessa puhuttu. Että ne oli sitten enemmän semmoisia kesäuutisia tähän lobbaukseen liittyvät keskustelut. Tästä sitten ehkä niin kuin lähdettiin liikkeelle, ja sitten kun sitä ruvettiin sitä avoimuusrekisteriä valmistelemaan, niin kaksi semmoista niin kuin vähän vastalausetta nostettiin, ja toinen niistä liittyi siihen, että no mitäs me, kun ei muistakaan Pohjoismaissa, vähän sillä lailla, että eihän me nyt voida ottaa tässä tämmöistä roolia, koska esimerkiksi Ruotsissa ei ole mitään, että oli vähän semmoinen niin kuin vasten tahtoisuus. Ja sitten toinen liittyy ehkä siihen ajatukseen, että kun meillä ei ole mitään ongelmia, että ei ollut mitään isoja skandaaleja, että tietysti nyt kaikenlaista niin kuin pientä saattoi niin kuin olla, mutta ei ollut semmoista niin kuin mitään massiivista niin kuin ongelmaa, ja koettiin, että miksi nyt kun tämä tilanne on aika hyvä, niin mitäs me nyt ruvetaan tässä niin kuin, mitään niin kuin tekemään. Ja niin kuin tässä mä niin kuin kokisin, että Tuomolla on ollut kauhean vahva rooli, että ensinnäkin sä oot puhunut julkisuudessa lobbauksessa, oot jotenkin arkipäiväistänyt sitä, että avannut sitä, että mitä se lobbaus on. Ja sitten mun mielestä toinen tärkeä asia on se, että sä oot saanut ehkä sen lobbarikentän niin kuin myös uskomaan, että avoimuus ja tämmöinen sääntely on etu eikä hidaste. Et tämmöiset asiat niin kuin muistuu näiltä niin kuin, ehkä sieltä niin kuin seitsemän vuoden takaa mieleen. No, Minna Holopainen, sinä olet katsellut tätä maailmaa tuolta 90-luvulta lähtien toimittajan roolista, ja mediahan on myös yhtä lailla lobbauksen kohteena, ei pelkästään poliitikot ja virkamiehet, vaan myös media. Miten sinä koet, onko mediaan kohdistettu lobbaus ollut koko sinun toimittajaurasi samanlaista, vai onko siinä tapahtunut muutoksia? Kiitos. Hyvä kysymys. Mediaan tietysti aina yritetään vaikuttaa, koska tosi moni taho yhteiskunnassa on kiinnostunut saamaan oman viestinsä näkyviin ja vieläpä saamaan sen omasta näkökulmastaan näkyviin. Se erohan voi olla aika huikea sit siinä, että millä lailla joku tulee, ja siihen pyritään kyllä vaikuttamaan. Me tässä etukäteenkin Jussin kanssa keskusteltiin siitä, että missä kulkee sitten viestinnän ja lobbauksen raja. Nehän on sen vaikuttavan tahon kannalta niin osa samaa operaatiota, jos saa tällaista sanaa käyttää. Ja meille mediassa ehkä näkyy sitten se nimenomaan se niin kuin viestintäulottuvuus siinä eniten.
Se on varma, että kilpailu median ajasta ja mediatilasta on koventunut koko ajan. Se on väistämätöntä. Se johtuu siitä, että ihan pelkästään toimittajia on aika dramaattisesti vähemmän kuin vaikka vuosikymmen sitten. Ja sitten toisaalta ne aiheet, jotka nousee mediaan, kun media osaa yhä paremmin seurata sitä, mikä lukijaa kiinnostaa ja mitä asioita ja millä tavalla lukijalle tarjoillaan, niin silloin se sellainen niin kuin jonkun tahon oman viestin saaminen läpi sinne uutisagendaan, niin se on yhä tiukempaa ja tiukempaa, ja tästä syntyy se kilpailu. Ja kyllä se näkyy meille voimakkaasti, se, että ne keinot tuoda sitä omaa asiaa julkisuuteen, niin ne on yhä moninaisempia, ja niitä kilpailun kävijöitä on yhä enemmän, koska myös viranomaiset kilpailevat viestillään. Viranomaisethan eivät ole vain lobbauksen kohteita, vaan heillä on myös omia tavoitteitaan. Se voi tulla joko politiikasta, poliittisilta päättäjiltä, tai sitten kyllä viranomaisorganisaatioilla on eri tavoitteita, joista sitten voidaan olla niin kuin jokainen eri mieltä, että onko tämä tämän viranomaisen nimenomaan tarkoitus ajaa tätä asiaa, vai mistä näkökulmasta sitä katsotaan. Mutta sitten samaan aikaan, kun tämä kilpailu on koventunut ja keinot on muuttunut, niin ehkä semmoinen ihan perinteinen lobbaus, jossa sitten toimittajia jotenkin maasutetaan niin kuin yhtenä verbinä, tunnetaan se vieraanvaraisuuden tarjoaminen, niin kyllä se varmaan on näiden vuosikymmenten aikana siistiytynyt, koska yleisesti se semmoinen yhteiskunnan odotus ja ajatus siitä, että mikä on korrektia. Vähintään alkoholin tarjoaminen on vähentynyt, koska kukaan haluaa uutisia siitä, että toimittajat tai isäntäväki käyttäytyy huonosti tilaisuuksissa, mutta ihan varmaan se arvo. Ja aika moni media on pörssiyhtiö kustantamaa, jolloin pörssiyhtiössä on myös omat säädökset siitä, mitä voi ottaa vastaan. Ja tämä on sellainen pieni vinkki lobbareille, että niihin muuten kannattaa tutustua, koska se on tosi hankalaa journalistina, kun voi olla joku hyvinkin kiinnostava taustatilaisuus, jossa meidän intressihan on vaan niin kuin saada tietoa ja tutustua ihmisiin, koska se sitten pitkällä aikavälillä auttaa meitä, vaikka ei just sillä hetkellä tehdä juttua. Se on meille ihan niin kuin aivan välttämätöntä tässä työssä. Mutta sitten jos siinä aina joutuu laskemaan, että mikäköhän tuo arvo nyt on ja meneeköhän tämä meidän yhtiön rajoihin, niin olen esimerkiksi itse kieltäytynyt säännöllisesti tässä viime vuosina tilaisuuksista vain sen takia, vaikka olen ajatellut, että itse toi on sääli. No toisaalta tulee vapailta, siinkin puolesta. Nostit esille tuon viranomaisten tekemän edunvalvonnan tai oman agendansa ajamisen, niin millä lailla se konkreettisesti näyttäytyy? Se näyttäytyy sillä lailla, että se, miten sen niin kuin kuvaisi, tai oikeastaan mä niin kuin lähtisin purkaa sitä kautta, että meille näyttää siltä, että viranomaiset yhä selkeämmin myös mittaavat oman viestinsä tuloksia, kuten kaikki muutkin tahot yhteiskunnassa. Ja välillä joutuu miettimään, että mikäköhän sinne on laitettu mittariksi, että se ei ole välttämättä vain se, että paljonko saadaan tilaa, vaan siellä on varmaan nyt joku sellainen mittari, että tuleeko tämä viesti tästä meidän näkökulmasta ja positiiviseksi mitatusta ja muusta. Ja ne tilanteet on joskus näin journalistin kannalta sellaisia, että vähän sydämestä ottaa, koska sitten kuitenkin itse ajattelee, että viranomaisviestinnän tarkoitus olisi myös edistää avointa keskustelua yhteiskunnassa. Ja se on usein juhlapuheisiin on kirjattu, että ollaan avoimia ja halutaan, että kaikki näkökulmat tulee näkyviin. Ja sitten siinä tosiasiallisessa tilanteessa, kun näkee, miten se viranomaisviestintä on järjestetty, niin joskus vähän pystyy kurkistamaan kulisseihin ja näkee, että ei se nyt ehkä olekaan ollut se tavoite. Eli siinä käytännön viestinnän järjestämisessä sitten kuitenkin mitataan sitä omaa näkökulmaa, vaikka siellä juhlapuheissa puhuttaisiin siitä avoimuudesta ja demokratiasta ja kaikista kauniista arvoista. Emilia Korkeaho, miten kun olet tutkinut tätä lobbausta, niin onko tämä näkökulma noussut esiin viranomaisten tekemä lobbaus niin sanotusti siellä tutkimuskentällä? Tämä lobbarirekisterihan kuitenkin, tai avoimuusrekisteri, niin lähtee siitä ajatuksesta, että nimenomaan sinne poliitikkoihin ja virkamiehiin päin vaikutetaan, mutta tätä aspektia se ei juurikaan ota huomioon. Tutkimuksessa tämä aspekti ei ehkä niinkään nouse esiin, ei varsinkaan täällä niin kuin lobbaustutkimuksen osalta, mutta mä oon kyllä törmännyt tähän viranomaisten tekemään lobbaukseen tai vaikuttamiseen niissä tilanteissa, joissa mä oon esimerkiksi kouluttanut tähän avoimuusrekisteriin liittyen. Aika usein tulee kysymyksiä, että no miten sitten pitäisi suhtautua tai säännelläänkö semmoista, että jos esimerkiksi jostain ministeriöstä ollaan toiseen ministeriöön niin kuin yhteydessä. Et näitä niin kuin kysymyksiä tulee aika paljon. Mutta ja sitten mä huomasin nyt, että mulla on alkanut
tämän vuoden kesällä semmoinen kunnissa tapahtuvaa niin kuin, lobbausta niin kuin selvittävä hanke. Ja siinä kun on tehty näitä niin kuin, haastatteluja, niin siellä sitten jonkun verran nousee myös esille, että no mitä sitten, että jos sieltä niin kuin, kuntatasolta pyritään vaikuttamaan niin kuin valtioon. Että kyllä nämä niin kuin, nousee näissä niin kuin, keskusteluissa esiin, mutta et ei ehkä niin kuin, tutkimuksessa varsinkaan niin kuin, siinä, joka keskittyy selkeästi siihen lobbaukseen, jossa niin kuin ne päätöksentekijät on se lobbauksen kohde, niin ehkä siellä on siellä sitä niin kuin vähemmän käsitellään, mutta mä kyllä huomaan, että se mietityttää ja se niin kuin on niin kuin eri taholla tulee niin kuin monesti mieleen, että mites tämmöinen tilanne, miten tämä pitäisi ymmärtää. Miina tuossa otti esiin tuon viestinnän roolin nimenomaan median näkökulmasta katsottuna. Kuinka sinä koet, missä määrin lobbaus ja viestintä ovat eri asioita vai ovatko ne silloin, kun kyse on tällaisesta poliittisesta? No nämä on tietysti tämmöistä määrittelee kysymyksiä, tämmöisiä niin kuin ikuisuuskysymyksiä, mutta mä jotenkin ajattelisin, että että viestintään nyt liittyy niin kuin, esimerkiksi muuta sidosryhmää, yhteistyötä, että siinä ei niin kuin välttämättä niin kuin lähdetä, niin kuin siinä ei ole se tavoite niin kuin vaikuttaa siihen poliittiseen päätöksentekoon, että siinä on nyt tämä maineenhallintaa, sidosryhmäyhteistyötä, niin kuin viestin välittämistä, että kyllä mä niin kuin lobbauksen aika niin kuin napakasti määrittelisin niin, että sen tavoitteena on vaikuttaa nimenomaan niin kuin poliittiseen päätöksentekoon. Ja tietysti tätä sekoittaa vielä se, että meillähän puhutaan myös näistä vaikuttajaviestin toimistoista, mutta et ne on sitten niin kuin se vaikuttajaviestintä on mun mielestä sitten jo lähempänä sitä lobbausta, että se niin kuin kuvaakin, että siinä pyritään niin kuin vaikuttamaan ja siinä kohteessa, niin kuin kohteena on se niin kuin päätöksentekijä, mutta et kyllähän tänne näitä niin kuin, uusia termejä niin kuin, syntyy ja niiden niin kuin rajat aina sitten vähän muuttuu, mutta et kyllä mä niin kuin pitäisin sen lobbauksen aika tiukasti siinä niin kuin omassa roolissaan, että sillä pyritään vaikuttamaan päätöksentekoon ja sen kohteena on nimenomaan poliittiset tai siis päätöksentekijät. Minna, tunnistaako media oman roolinsa lobbarina? Oli jo puhetta siitä viranomaisten roolista lobbarina, mutta kyllähän mediakin erittäin vahva sanankäyttäjä, jos ei muuta, ja toisena myös näkemyksekäs. Tunnistaako roolinsa? No median ainakin pitäisi tunnistaa ja median pitää tietysti tehdä ero sen välillä, että milloin se on se taustayhteisö, joka kustantaa mediaa. Eli mediayhtiöillähän on intressejä aivan samalla lailla kuin muillakin yhtiöillä ja aloilla yhteiskunnassa. Ja lobbaus on siellä ihan samalla lailla tarpeellista, mutta sen pitäisi olla ihan samalla lailla myös sitten eettistä. Kun muualla mediayhtiöt ei aina ole ollut kauhean taitavia lobbauksessa. Mä luulen, että monen muun alan ammattilobbareilla on vielä vähän edustamalleni alalle opettamista. Mutta sitten on tietysti ihan eri asia, kun tehdään journalismia ja tehdään sitä vastaavan päätoimittajan vastuulla, niin siinä tietenkin täytyy sitten tunnistaa se, että emme ole edes kustantajamme vaikuttamiskanava. Me voidaan tietysti valita näkökulmia ja totta kai media on se, joka nostaa myös median ja media-alan näkökulmia yhteiskuntaan ihan samalla lailla kuin voi nostaa muidenkin alojen, mutta se vaatii sellaisen tietyn journalistisen prosessin kyllä sitten, että me niin kuin ajatellaan, että tämä valinnin näkökulma, me kysytään tähän näkökulmaan samalla lailla myös muut vaikuttavat asiat ja niin kuin nähdään ne muut puolet siinä. Tietysti journalismiin kuuluu myös mielipiteellinen kirjoittaminen ja pääkirjoitustoimituksessa voidaan ottaa kantaa lehden linja mihin tahansa yhteiskunnan kysymykseen, niin samalla laillahan voidaan ottaa sitten media-alan kysymykseen, mutta nämä eri asiat vaan täytyy pysyä selkeinä mielessä ja niitä täytyy pystyä ammattimaisesti käsittelemään. Varmasti kustantajan näkökulma yksi ja se taustayhtiön näkökulma yksi, mutta entäpä juuri näitä asioita sitten toimituksen sisällä, jotka ehkä siellä sitten saattaa tulla vaikka yksittäisten toimittajien kohdalla tai muuten esiin. Onko siinä samanlaista eroa? No, se on, kuten sanoin, niin aina mediaan pyrkii joku vaikuttamaan. Aina meillä on itse kullakin omat kytköksemme, on se sitten työnantaja tai on se joku taho, jota tunnemme aiemmasta työelämästä tai yksityiselämästä. Se on ikään kuin sitä tosi normaalia journalistista punnintaa, mutta itse olen esimerkiksi vierastanut sitä pitkään käytyä keskustelua, että toimittajien puoluekannat rekisteröitäisiin, koska ja tässä ei ole kyse siitä, että mä haluaisin salailla niitä, vaan se vaan antaa sellaisen niin kuin väärän viestin. Se ei ole verrannollinen tällaiseen lobbausrekisteriin, koska toimituksissahan se journalistinen prosessi, se työyhteisön prosessi on se, joka ratkaisee, että miten vaikkapa lähestyviin vaaleihin suhtaudutaan.
eihän toimittajat yksittäisinä henkilöinä valitse, että tuosta ehdokkaasta minä pidän ja tuosta en pidä ja tuosta haluan tehdä häväistysjutun ja tuosta haluan tehdä positiivisen jutun, vaan sehän on niin kuin uutistoimituksen suunniteltua työtä. Ja jos siellä alkaisi jollain tällaisilla perusteilla ajaa eri ehdokkaiden tai puolueiden etuja, niin siitä muuten jää siellä toimituksessa kiinni. Siitä jäisi myös päätoimittaja toimituksessaan kiinni. Myös päätoimittajan täytyy journalistiyhteisössä perustella tekemisensä, ja niiden täytyy olla sellaisia, että muut pystyy arvioimaan, että miksi tuo toimii näin, kun toimii journalistista syystä, vai onko hänellä joku salattu agenda. Tämä on musta hirveän arkipäiväistä ja normaalia, ja näiden kanssa niin kun täytyy erottaa se ammattirooli ja muut roolit, joita itse kullakin on, tai muut sympatiat, mitä voi tuntea johonkin suuntaan. Suuret kiitokset. Tässä vaiheessa laajennamme keskustelua ja kutsun tänne lisää paneelista ja tänne lavalle. Otamme poliitikkoja 2 kappaletta. Ensimmäisenä sieltä Sirpa Pietikäinen, kokoomusta edustava europarlamentaarikko. Sirpa tulee hieman kertomaan EU-näkökulmasta, miten suomalainen lobbaus näyttäytyy siellä. Annetaan tässä välissä aplodit Sirpalle. Ja toisena poliitikko panelistina SDP:n kansanedustaja Elisa Gebhardin. Tosiaan Elisa on tässä voimallisena stunt womanina, sillä Jutta Urpilainen ei presidentin vaalikiireidensä vuoksi päässyt paikalle. Mutta Elisa on ilman muuta tässä heti seuraavana manttelin perjänä. Ja oikeastaan mä kysyisinkin tässä, täytyy nyt heti kaikille teille kertoa, tässä Elisalla on hyvin varsin mielenkiintoinen henkilöhistoria taustalla, joten Elisa on varsin mainio tähän lobbausta käsittelevään paneeliin osallistujaksi, koska sehän on nyt itse asiassa sillä lailla, että jos asiat olisivat menneet toisin, niin Elisahan saattaisi olla tässä minun paikallani vetämässä tätä paneelia. Elisa, näet ennen kansanedustajuuttaan on toiminut Jutta Urpilaisen eduskunta-avustajana, ja sitten sen jälkeen hän on työskennellyt täällä Finanssiala ry:ssä. Me olimme itse asiassa Elisan kanssa useamman vuoden hyvin läheisiä työtovereita. Ja sen jälkeen Elisan tie on käynyt pääministerin erityisavustajaksi, juristiksi, asianajajaliittoon ja edelleen kansanedustajaksi. Joten Elisa on katsonut tätä asiaa pöydän hyvin monilta puolilta, niin sanotusti. Mutta niin, kerrohan nyt Elisa. Kaiken tämän jälkeen tässä tuli hyvin pitkä pohjustus. Miten sinä katsot tätä lobbausta ilmiönä noin ylipäänsä? Kiitos Jussi tästä monipolvisesta kysymyksestä. Täytyy sanoa, että mä oon niinku sen verran pragmaattinen ihminen, että mä katson lobbausta aika pitkälti niinku sääntelyllisenä kysymyksenä. Nykyisessä työssäni esimerkiksi katselen aika tarkasti noita Euroopan komission oikeusvaltioraportteja, joita tehdään, ja niissä esimerkiksi yhtenä tällaisena niin kuin huomautuksen aiheena Suomelle on ollut aikaisemmin se, että lobbausta pitäisi säännellä ja lobbauksen avoimuutta pitäisi säännellä. Se ei missään nimessä tarkoita, että lobbaus olisi sinänsä jotenkin niin kuin paheksuttavaa tai salamyhkäistä toimintaa, vaan ehkä kyse on pikemminkin siitä, että kyllähän ihmisillä on oikeus tietää, että ketkä tahot lobbaavat poliitikkoja ja millä tavalla. Tietenkin lobbaus on ollut työ myös allekirjoittaneille ja on työ myös monelle niin kuin yhteiskunnallisista asioista kiinnostuneille henkilöille. Mutta sitten mä ajattelen niin, että kyllähän poliitikko aina on itse vastuussa niistä päätöksistä, joita tekee. Eli täytyy muistaa ne roolit. Et poliitikolla on ehkä niin kuin krooninen aikapula. Aina toivoisi, että olisi enemmän aikaa keskittyä eri asioihin. Niin mä ajattelen niin, että varmasti lobbarit tässä kohtaa yrittää auttaa siinä, että se poliitikon huomio keskittyisi siihen lobattavaan asiaan vähän enemmän, mutta totta kai sitten niin kuin poliitikko ei missään tapauksessa ole ajopuu. Et poliitikko voi käydä keskusteluja lobbareiden kanssa, voi hyödyntää lobbareiden asiantuntemusta ja tietoa, mutta päätöksistä vastaa aina se poliittinen päätöksentekijä, sen pitää olla niin kuin itsestäänselvää. Ennen kuin annetaan Sirpa Pietikäiselle puheenvuoro, niin mä tässä kohdassa, kun Elisa nostit esiin tuon, että Eurooppa-tasolta Suomea on nuhdeltu tästä asiasta, niin
EU-tasollahan tosiaan tällainen lobbarirekisteri on jo olemassa. Emilia Korkeaho, pystytkö tiivistämään sen, että miten se toimii ja miten se ero, lähinnä ehkä se keskeinen ero, että mikä se ero on siinä eurooppalaisessa lobbarirekisterissä verrattuna tähän, joka meillä nyt Suomessa aloittaa vuodenvaihteessa toimintansa? Kiitos. Tämä on oikein se pahin kysymys, kun mulle tulee aika paljon välillä tämmöisiä, että voisitko lyhyesti selittää, että miten sitä Euroopassa sitä lobbausta säännellään. Mun ihan tällä niin kuin nopeasti, mun mielestä se suurin ongelma ja se, mitä siellä pitäisi nyt niin kuin tehdä, on se, että no ensinnäkin he kutsuu tämmöistä niin kuin pakolliseksi, mutta että käytännössähän se ei ole niin kuin pakollista, että sehän perustuu tämmöiseen niin kuin pehmeän sääntelyn tämmöiseen niin kuin toimielinten väliseen sopimukseen. Sitten toinen mun mielestä on niin kuin hankalaa se, että siellähän niin kuin sitä tietoa niin kuin löytyy monesta eri kohdasta, että lobbarit niin kuin tuottaa jotain tietoa sinne avoimuusrekisteriin, ja sittenhän siellä on esimerkiksi näitä niin kuin vähän tapaamispäiväkirjoja, että sitten niin kuin merkataan, että kuka on käynyt. Että mä ajattelen sekä tutkijana, mutta puhumattakaan siitä, että jos mä olisin kansalainen, joka olisi kiinnostunut siitä, että ketä lobataan missä asioissa, niin sieltä on hirvittävän vaikea löytää sitä niin kuin informaatiota. Että mäkin yritän välillä niin kuin selvittää, saada sellaista yleiskuvaa, niin mullahan on tutkimusavustaja, joka voi tehdä näitä mun puolesta ja googlettaa ja liikkua niin kuin sivulta toiselle, mutta ei kansalaisella ole niin kuin tutkimusavustaja. Et sen takia mä oon niin kuin sitä mieltä, että siellä pitäisi luopua näistä tapaamispäiväkirjoista ja saada se kaikki tieto sinne niin kuin yhteen niin kuin rekisteriin, josta niin kuin aika nopeasti sitten selviäisi, että mitä on tehty. Tämä on mun mielestä tämä niin kuin suurin puute, ja tässä voitaisiin ottaa niin kuin EU-tasolla esimerkiksi Suomesta ja miksei esimerkiksi muistakin kansallisista rekistereistä mallia, että se tieto olisi yhdessä niin kuin paikassa. Tosiaan, eli tapaamispäiväkirjoja. Sirpa, sinä laadit europarlamentaarikkona tapaamispäiväkirjoja, eli toisin sanoen raportointivastuu on sinulla, vaikka nyt ei pakottavana olekaan, mutta kuitenkin vahvana suosituksena. Mitä tuumaat tästä Emilia-ehdotuksesta? Millaisena se sinulle näyttäytyy, että sinä olet vastuussa siitä tapaamista raportoinnista? No kyllähän se ensisijainen vastuu näin pitää olla. Ja niin kuin sanoin tuossa aikaisemmin, niin poliitikolla on aina viimekäteinen vastuu siitä, mitä päättää. Ei voi sanoa, että lobbari sanoo, että hyppää jyrkänteeltä alas. Niin, ja sitten seuraava on tietysti äänestäjillä, että minkälaisia poliitikkoja valitaan. Mutta sen avoimuus ja läpinäkyvyys olisi tässä kaikkein tärkein. Ja meillähän on nyt sitten Euroopan parlamentissa tullut tämän avoimuusrekisterin pohjalta, että se on pakollista, että meidän pitää tehdä nämä tapaamispäiväkirjat. Ja silloin se on tietty, ja sitten pitää tehdä tämä vaikutusjalanjälki aina siihen lainsäädäntöesitykseen, mitä me on käsitelty. Esimerkiksi nyt sitten, kun mä olin tässä tasa-arvovaltuutettujen toimivaltuuslainsäädännössä, niin sinne pitää kirjata kaikki, ketä mä oon tavannut tämän asian tiimoilta, niin vaikkapa suomalaisen tasa-arvovaltuutetun oikeusministeriön edustajat kuin eurooppalaiset toimijatahot. Ja musta se on hyvä käytäntö, ja mä tapaan aika paljon, ja pidän aika pilkullisesti huolet, että on myös merkitty ylös, koska se hyvä lainsäädäntö ei synny pullossa, että se on niin kuin se toinen puoli tähän vaikuttamiseen. Sitten se toinen puoli on, tiedätte tämän asian hyvin, mutta minun on pakko aina alleviivata, että kun me puhutaan EU:sta, niin minua pikkusen haittaa se, että puhutaanko me komissiosta vai neuvostosta vai parlamentista. Parlamentissa nämä on aika kunnossa. Sitten jos joku rikkoo niitä, niin tapahtuuhan meillä murhiakin, vaikka se on kielletty rikoslaissa. Eivät kaikki lobbarit noudata näitä pelisääntöjä, eivät kaikki poliitikot noudata. Ja nythän meillä viimeiset kiristykset, jotka oli muuten ihan hyviä, niin tuli sen takia, kun yksi meppi sai päähänsä 600 000 öljyvaltiolta rahaa ja jämätä se sänkysä alle. Ja sitten suurin kuohunta siinä oli, että voi, että mitä niin kuin meidän säädöksissä on vikana. No ei säädöksissä nyt kauheasti parantamisen varaa, mutta vika on. Jos joku haluaa rikkoa, niin emme saada sellaista lainsäädäntöä, että me katsotaan 24/7 joka ikisen poliitikon ja virkamiehen perään ja ketä se tapaa ja keltä se mitäkin matkalaukkoja ottaa vastaan. Sitten pitää rangaista, kun tekee rikoksen, ja sehän nyt on niin kuin oikeusprosessissa.
Ja komissiokin on aika ok tämän tapaamispöytäkirjojen ja julkisuuden osalta. Aika ok sanoisin, mutta se ongelma tässä on neuvosto. Ja usein kun me sanotaan, että EU ei tee jotain järkevää, niin me unohdetaan antaa raipat niille meidän omille jäsenmaille, koska siellä se vika on. Neuvosto kollektiivina ei halua yhtenäistä avoimuusrekisteriä, joka on pakollinen. Koska siellä ajatellaan, että mitä se nyt EUlle ja kaiken maailman kansalaisille kuuluu, että ketä nämä ministerit tapaa. Neuvostossa monet maat sitä, vaikka Suomi on toiminut sen puolesta, ne aivan erityisesti eivät halua. Ja sitten kollektiivina neuvosto, niin eihän sen kokoukset muutenkaan ole julkisia, vaan se on hyvin epävirallinen tämmöinen sumea prosessi, mistä totta kai niinhän meidänkin hallituksen silloin, kun oli julkisuuslainsäädäntö, kyllä kaikki ties. Ja monena eri versiona vielä, mitä missäkin on sanottu tai sovittu. Ja silloin se olisi paljon parempi, että se olisi yksi versio, joka olisi kaikkien tiedossa. Ja tämä on se suurin este, miksi me ei ole saatu yhtenäistä avoimuusrekisteriä koko EU:ssa, joka olisi keskitetty samoilla pelisäännöillä, samasta paikasta, että sitten kun ne kirjoittaisi vaikka, että okei, tasa-arvovaltuutettu, niin näkisi kaikki komission virkamiehet ja parlamentin ja sitten neuvosto ja vielä jäsenmaankin trackit, että kuka tässä on vaikuttanut. Sitten mä haluaisin yhden asian tähän vielä sanoa. Ihan pakko. Ja mä pyörin tämän lobbauskäsitteen ympärillä, koska sen alle mahtuu ihan kaikki. Ja siksi mä oon kanssa tämän tiukan rajauksen kannalla. Se on edunvalvontaa. Jos joku SPR lobbaa lapsisotilaiden aseman parantamiseksi, se ei suoranaisesti toimijatahona hyödy siitä taloudellisesti tai valta-aseman tai minkään osalta. Se ei ole lobbaamista, eli edunvalvontaa. Se on vaikuttamisviestintää. Ja minäkin poliitikkona yritän peivelin mukaan tehdä niin hyvää vaikuttamisviestintää kuin mahdollista. Ja sitähän se politiikka. Ja lobbaaminen, silloin kun me rajataan sen napakasti, silti siinä avoimuusrekisterissä pitää olla, että mitä muita tahoja on tavannut, koska silloin esimerkiksi nähdään, että onko se nähnyt vain lobbareita vai onko se nähnyt myös kansalaisjärjestöjä ollenkaan tässä kysymyksessä. Mutta silloin kun me ollaan napakasti edunvalvonnassa, kuka hyötyy ja mitä? Niin luonnonsuojelujärjestö todennäköisesti ei aurinkoenergialobbauksesta hyödy mitään, mutta se, kuten keskustelen, että keskustelen monen aurinkoenergiapaneeliyhtiön kanssa, niin niillä on, ja mun pitää olla tietoinen, että heillä on myös taloudellinen intressi, ja mä voin olla kovinkin samaa mieltä heidän kanssa, ja pitää sitä hyödyllisenä ja järkevänä, mutta silloin mä en voi olla hyväuskoinen ölmö, että mä menen vaan niin kuin sen perässä. Ja mulla on velvollisuus kuulla myös se toinen puoli siitä tarinasta, niistä, jotka on sitä mieltä, että maailma tuhoutuu kaiken tämän raaka-ainetarpeen alla. Ja se mua haittaa joskus, meillä niin kuin tavallaan kaikki on kohta lobbausta, ja sitten me pistetään siihen kansalaisjärjestöt ja poliitikot ja virkamiehetkin lobbaa, ja no mediakin lobbaa. Kyllä joo, mediatalot lobbaa esimerkiksi tässä Ylen ja muiden yleisten tiedonvälityksen asemassa Euroopassa, mutta se on ihan eri juttu kuin se, että mitä mieltä sitten joku toimittaja tai joku toimitus on. Se on sitten taas se median näkemys. Kiitoksia, Sirpa. Nyt minun piti kysyä sinulle, että minkä verran nämä päiväkirjamerkinnät, tapaamispäiväkirjamerkinnät kävelevät sinulla vastaan niin sanotusti, että joku niitä lukee, mutta kostan pitkän puheenvuorosi, enkä anna sinun vastata kysymykseen. Vähän. Sen sijaan esitän jatkokysymyksen tästä vähän Minna Holopaiselle, että nyt kun meillä tulee tosiaan ensi vuoden alusta käyttöön tämä avoimuusrekisteri, niin onko meillä edessä uusi veropäivä niin sanotusti, jossa kerrotaan nämä kaikki tapaamiset ja muut? Vai miten siinä tulee käymään? Nähtäväksi jää. Tämä on pääkirjoitusten sanoin. Tämä on meidän alalla kiertävä vitsi. Nähtäväksi jää. Mutta siihen vaikuttaa pari asiaa. Ensimmäinen asia, joka siihen vaikuttaa, on, että mitä muuta tapahtuu. Ei voi ottaa kantaa siihen, että miten joku uutisaihe uutisoidaan, jos ei samaan aikaan katsota, mitä muuta tapahtuu. Ja kun nykyään uutistoimituksissa se sama resurssi venyy kaikkiin asioihin, niin jos vaikka tämmöinen KV-tilanne jatkuu, niin sillä on vaikutuksensa siihen, että kuinka paljon kotimaan lobbausta ehditään niin kuin laittaa siihen resurssia. Toinen asia on tietysti se, että mitä sieltä löytyy.
tässä salissa tiedätte sen paremmin, mitä sieltä löytyy. Mitä mehukkaampia asioita sieltä löytyy, niin totta kai sitä enemmän se herättää sitten kiinnostusta. Jos kaikki on tosi tylsää, kuivaa ja pörssikonsernien tällaisten lahjusrajojen alle, niin millä siitä kirjoitat uutisia? Valitettavasti se kuitenkin se tietty huomiologiikka ei vain medialla, vaan yleisöllä on se, että jos siinä on jotain vikaa, niin se on isompi uutinen kuin, että jos kaikki sujuu joka päivä ihan niin kuin pitääkin sujua. Ehkä joku tekee siitä sitten sillä tavalla jutun. Ja sitten siinä on semmoinen kolmas momentti, joka on kaikkein arvaamattomin, että kun joku toimittaja kiinnostuu, joku keksii sen näkökulman, joku keksii tavan käsitellä sitä dataa sillä lailla, että sieltä alkaa löytyä näitä asioita. Tätä me jään odottamaan, koska itse tietysti toivon, että me käytetään sitä, kun tällainen uudistus tapahtuu. Tiivis kommentti, Emilia Korkeaho. Joo, tästä on tutkittua tietoa, ei Suomesta, vaan Irlannista, jossa on ollut rekisteri vuodesta 2015. Ja siellä on huomattu, että tämmöisen rekisterin innokkaimpia käyttäjiä ovat toiset lobbarit. Että sieltä voidaan käydä tutkimassa, että mitä kilpailijat tekee. Saan nähtäväksi jää, tapahtuuko tämä myös Suomessa, mutta näin maailmalla. No, hyvin tiivis kommentti. Se, että nyt kun siitä lobbaamisesta tulee avointa, niin sen kiinnostavuusarvo valitettavasti saman tien tippuu. Koska jos joku asia on salassa, niin silloin se on kiinnostava. Muistakaa tämä median toimintalogiikasta. Laittakaa se avoimesti esiin, niin pystytte piilottamaan sen kaikkein tehokkaimmin. Piilotetaan julkisuuteen. Pyöröovi-ilmiöstähän sitä aina puhutaan, ja en tässä nyt Elisalle esittäisin kysymyksen. Sinun kohdallasi pyöröovi on nyt kyllä mennyt toiseen suuntaan, olet poliittisena päätöksentekijänä, ja siihen suuntaan karenssia ei ole. Mutta oletko sinä jäävänyt itseäsi joistain päätöksistä päätöksentekijänä oman taustasi vuoksi? No päätöksentekijänä olen toki jäävännyt itseäni, mutta ehkä tällainen niin kuin lobbausyhteys, niin kuin mulle ei ole henkilökohtaisesti, en muista, että olisi tullut sellaista keissiä vastaan, että olisi lobannut jotain yksittäistä asiaa ja sitten olisin päättämässä siitä. Mä ajattelen niin, että on tosi tärkeää, että kuten meillä onkin esimerkiksi tuohon mun mielestä kunnallisessa päätöksenteossa tulee hyvin paljon jääviystilanteita, että siihen on niin kuin tietyllä tavalla matalampi kynnys siihen jääväämiseen kuin esimerkiksi kansanedustajan työssä, mutta on hyvin tärkeää, että nämä on niin kuin aika selkeästi lainsäädännössä määritelty, että esimerkiksi sekään ei toimi, että jos aletaan niin kuin turhaan jääväämään itseään epämääräisissä tilanteissa, vaan yleensä siihen vaaditaan joku tällainen aika spesifi tilanne. Henkilökohtaisesti ajattelen myös niin, että nämä karenssisäännökset on hirveän tärkeä asia, ja siinäkin on tietenkin se puoli, että se, jonka karenssi mahdollisesti tulee kyseeseen, niin ei itse saa päättää siitä, että meneekö nyt karenssille vai ei, ja niin edelleen. Että kyllä mä ajattelen niin, että sääntelyllä mahdollisimman selkeillä ja mun mielestä jopa yksityiskohtaisellakin sääntelyllä niin kuin ratkaistaan nämä mahdolliset jääviystilanteet parhaiten. Mutta toki olen itse ollut aika tarkka tästä ja tulen jatkossakin olemaan. Miten arvioit tätä nykytilannetta nyt ja nyt varsinkin kun tuo lobbarirekisteri tulee voimaan, koetko, että meillä on nyt sääntelyn puolesta hyvä tilanne vai näetkö, että jotain ehdottomasti pitäisi tehdä? No mä uskon, että niin kuin aina on parantamisen varaa. Mä en usko, että maailma tulee valmiiksi yhdellä rekisterillä. Mutta mä luulen, että tämä rekisterin niin kuin vakiintuminen Suomeen on sellaista aikaa, että arvioidaan, että miten se toimii ja niin edelleen. Ja varmaan sitten nämä niin kuin karenssijutut ja tietenkin sitten esimerkiksi lahjailmoitukset, joita kansanedustajat tekee, niin on sitten niin kuin toinen keskustelu. Mä luulen, että aina niin kuin säännöllisin väliajoin ja ehkä yksittäisten keissien kautta niin se keskustelu Suomessa kehittyy. Mutta kannatan itse mahdollisimman laajaa avoimuutta. Piru Vieminä, olisin halunnut kyllä jatkaa tätä keskustelua vielä vaikka kuinka pitkään, mutta olemme jo ikävästi yliajalla, mutta en malta olla kysymättä tämmöistä viimeistä kysymystä tässä kohdassa kaikilta teiltä. Loppauksessa, edunvalvonnassa, vaikuttajaviestinnässä, kaikessa tässä on kyse aika pitkälti henkilökohtaisista suhteista. Niillä on merkitystä. No, nyt kun mietitään tässä, ollaan otettu esiin jo kunnianarvoisen tilaisuuden koollekutsuja, tuo Tuomo Ylihuttula tuossa eturivissä, Finanssiala ry:n vaikuttamisesta vastaava johtaja. Te kaikki tunnette hänet eri tavoin. Elisa on ollut Tuomolla töissä.
Tuomo on ollut Sirpalla töissä. Tuomo ja Minna ovat pitkäaikaisia kollegoita journalistiurana aikana, silloin kun Tuomo journalistina oli ja ystävyys on sen sitten jatkunut. Ja sitten Emilia, sinä olet ihan julkisestikin sanonut ja tässä viimeksi, että olet paljon tästä lobbaamisesta nimenomaan keskustellut Tuomon kanssa ja että hänen ajatuksensa ovat vaikuttaneet myös sinun ajatuksiin tutkijana. Niin tadaa, meillähän on tässä melkoinen verkosto itse asiassa koolla. Niin kuinka te itse analysoitte tätä omaa suhdettanne tuohon Tuomoon ja miten te pidätte häntä kädenmitan päässä? Riittääkö se ensimmäisenä Sirpa? En mä pidä Tuomoa koskaan käden mitään päässä. Ja osan aina... Ovatko äänestäjät rankaisseet vielä? ei ainakaan vielä. Ja ehkä mä sitten Tuomon analyysin jätän loppuunsa tiltaakin. Mutta hyvät ja lämpimät suhteet. Ja kyllä siitä voi oppia muutaman asian. Hyvä ja rehellinen ystävä ei koskaan petä eikä se valehtele. Hyvä lobbari ei koskaan petä eikä valehtele. Ja se kestää myös senkin vastauksen, että on eri mieltä, kun se sanoo kohteliaasti. Ja hyvä ja ystävä useimmiten muodostuu ihmisestä, jolla on edes niin kuin pikkasen samanlainen arvomaailma. Ja se on olennaista myös, että mun mielestä niin kuin lobbaamissa pitäisi nähdä, että myös järjestöt, kuten FA, mä nostan ihan oikeasti ison hatun sekä Tuomon henkilökohtaiselle työlle että Piitulle ja FAlle, niin se on hyvä lobbari. Saa olla myös omia intressejä ja saa sanoa niistä, mutta voi olla ja pitää olla myös yleisiä intressejä. Kyllä minusta se oli niin kuin tosi hienoa, miten Suomi ja FA tarttui ja edisti koko Euroopassa tätä kestävän rahoituksen konseptia. Ja eihän se ollut tämmöinen edunvalvonta, että nyt tulee tämän verran jokaiselle fyyppeen, kun näin tehdään, vaan siksi, että se on oikein ja se tekee kestävämpää planeettaa. Eli on myös tämmöinen positiivinen pro-loppaus ja se on lisääntynyt myös elinkeinoelämässä, mä pidän sitä hyvänä. Mutta on meillä sitten tämä pimeä loppaus, mutta on meillä pimeät poliitikotkin joskus ja yrittäjät ja vaikka mitkä, ja joiden käytös ei ole niin kovinkaan kunnianalaista ja vieläkin saatetaan uhkailla ja lainata Suomen lippu kansallinen etu omille intresseille ja tehdä tätä kaikkea. Mutta ei pidä koko jengiä leimata sen mukaan, vaan nähdä niitä sävyjä, että meillä on hyvin erilaisia lobbareita. Ja menkää ja ottakaa tuommoista mallia FAsta. Minna Lopanen. No mä ajattelen, että sekä työ että ystävyydet ovat elämässä niin tärkeitä asioita, että ei niitä kannata sotkea ja pilata kumpaakaan niistä sitten sen toisen takia. Että nämä on ihan niin kuin tällaisia just normaaleja ammatillisia asioita, että ystävät on arvokkaat journalistin roolissa, heitä mielellään saa olla eri puolilta yhteiskuntaa, jotta pääsee kuulemaan asioista, kuulee niitä näkökulmia, voi luottaa juuri tähän, että ystävän on vähän niin kuin parempi kertoa faktaa eikä fiktiota asioista. Mutta siellä toimituksessa jäisin kyllä kiinni siitä, jos alkaisin lobbari Ylihuttulan asioita kovasti edistää. Että jääväminen on vanha hyvä periaate vaan kaikissa asioissa. Et ehkä mä ajattelen niissä asioissa, että mahdollisimman vähän puutun niin kuin vielä korkeammalla kynnyksellä kuin muiden asioiden uutisointiin, niin sellaiseen, mikä tulee Tuomalta. Kyllä sen saa päättää meidän uutisdeskiin. Siellä on ammattilaiset päättämässä, että mikä on uutinen ja mikä ei. Emilia Korkeaho. Kiitos. Jotenkin musta tuntuu vähän oudolta, koska mehän ollaan yleensä niin kuin Tuomon kanssa tässä niin kuin samassa rivissä. Me ollaan istuttu lukuisissa paneelikeskustelussa puhumassa lobbauksesta ja sen sääntelystä. Mutta totta kai me ollaan kyllä ankarasti välillä väännetty kättäkin. Me ei mitenkään ole sillä, että me ollaan samaa mieltä oltu aina kaikista asioista, mutta siitä mä oon kauhean kiitollinen, että Tuomo on avannut mulle jotenkin vähän sitä niin kuin lobbauksen käytänteitä. Kun mä en ole ikinä ollut lobbari ja mä oon sitä lähinnä sieltä niin kuin yliopistoperspektiivistä tutkinut, niin se, että mä oon Tuomo on tutustunut näissä lobbauksen sääntelykuvioissa, niin on avannut mulle aivan semmoisen niin kuin uuden maailman, että musta tuntuu, että se on rikastuttanut sitten mun tutkimusta. Ja sen mä haluan vielä mainita, että et sä olit jotenkin optimistinen alusta lähtien, että kyllä me saadaan tämä rekisteri, että mulla ne niin kuin ekat vuodet, niin mä aina katson, no
selvitetään, mutta sitten se varmaan jää siihen, että ei tämä niinku lähde nyt rullaamaan. Mutta jotenkin musta tuntuu, että sulla oli niinku alusta lähtien semmoinen, että kyllä tämä saadaan maaliin. Ja mä ajattelen, että mä oon käyttänyt sua myös vähän niinku kansainvälisesti semmoisena niinku esimerkkinä. Mä olin Australiassa tuossa keväällä ja alkukesästä ja siellä tapasin paljon kansalaisjärjestöjä, tutkijoita ja sitten ihan niin kuin lobbareita. Ja he ei voinut niin kuin uskoa, että meillä on Suomessa lobbari, joka kannattaa sääntelyä ja on avannut. Niin kuin, että se oli aivan niin kuin heille semmoista niin kuin käsittämätöntä, että mä annoinkin sitten Tuomon luvalla Tuomon yhteystietoja, että sieltä voi sitten tulla yhteyttä, kuka on tämmöinen henkilö, joka niin kuin lobbaa, mutta samalla niin kuin kannattaa ja toivoo, että sitä säännellään ja siitä tulee avointa. Sä oot semmoinen niin oikein vientituote ainakin Australiassa. Ja viimeisen sanan saa Elisa Gebhard. No, täytyy sanoa, että mä ihailen sitä, kuinka suoraselkäisesti Tuomo uskoo omaan asiaansa. Se on oikeasti ihan mahtava juttu, että Tuomo on niin kuin alusta pitäen julistanut tätä lobbauksen avoimuuden ilosanomaa. Ja myös sanonut tosi kovaan ääneen olemansa lobbari. Silloinkin, kun se ei välttämättä ole kauhean trendikästä ja silloin, kun sitä yritetään verhota joidenkin muiden niin kuin termien taakse, niin se on kyllä tosi ihailtava piirre Tuomossa. Mutta tietenkin mulla ei ole mitään ongelmaa olla eri mieltä niiden ihmisten kanssa, joista minä pidän. Suuret kiitokset paneelisteille. Annetaan kaikille aplodit.